Mutta paljon on ulkomaalaisia nyt Suomessa, korkeatason sellaisia. Kyllä on paljon ulkomaalaisia. Tästä mä voisin vetää tuommoisen aasinsillan siihen, että mikä ero on. Kun oli vuonna 1975, me molemmat ollaan sen ikäisiä, että me muistetaan niitä pitkiä mustia autoja silloin. Että mikä ero on sitten siihen aikaan? Silloin ei ollut hirveän paljon ulkomaalaisia, jos puhutaan maahanmuuttajista. Niin. Siinä mielessä Suomi on paljon muuttunut, jos ajatellaan näitä vähän yli 30 vuotta. Ja tästä mä taas pääsen sitten eteenpäin mun lemppariaiheeseen tällä hetkellä, eli Jussi Halla-ahon, joka ei ollut, tai oli juuri syntynyt, kun Etyk-kokous oli täällä, että hän on 70-luvun alussa syntynyt. Ja nyt on kyllä, mä muistan erittäin mielenkiintoista tämä median suhtautuminen tähän perussuomalaisten mestariin, eli tähän Jussi Halla-ahon. Millä tavoin? Sillä tavoin, että ensinnäkin mä oon lukenut tätä hänen blogiaan, tätä skriptaa, ja sitten hänen taustojaan tutkaillut. Hänhän on siis tohtorismies, lavofiili, klassisten kielten tutkija, kuten myös hänen vaimonsa, joka on siis yliopiston huippuyksikössä latinisti, papyrusten tutkija. Eli nämä on tämmöisiä vanhan liiton humanisteja nämä ihmiset. Ja nyt medialla on selkeästi tämmöinen ongelma tässä tämän ilmiön selittämisessä. Miten voi olla mahdollista, että tämmöinen Jussi Halla-aho vetäsee blogillaan 5000 kävijää päivässä, hän vaikuttaa valtavan paljon ihmisiin. Ja todellinen ääniharava Helsingissä perussuomalaisille. Kyllä, että ei ole enää median portinvartijoita siinä mielessä, että hän on noussut tavallaan, hän on tämmöinen niin kuin blogitähti politiikassa tuonut aivan uuden ulottuvuuden. Hän keskustelee ihmisten kanssa ja hän näköjään herättää aivan järjettömän paljon aggressioita. Ja otetaan tähän näin. Tässä on tämä hyvin laaja Helsingin sunnuntain Hesarin pitkä artikkeli. Otetaan se tässä, jonka toit mukanasi tänne. Että mitä Jussi Halla-aho oikein tahtoo? Halla-aho väittää, että maahanmuutto uhkaa Eurooppaa. Hänellä on näkissä laaja seuraajakunta, joka kutsuu häntä mestariksi. No ensinnäkin tosta, kun mä luin sitten näitä hänen blogejaan ja luin tämän viimeisenkin tämän sunnuntain Hesarin jälkeisen kirjoituksen, niin hänhän väittää, että tässä niin kuin toimittaja on niin kuin ajanut käärmettä pyssyä, että ei hän ole asioita ilmaissut tällä tavalla. Eli että tässä olisi käynyt sillä lailla niin kuin aika monilla muillakin toimittajilla, että on lähdetty asenteella. Että Esa Mäkinen on ikään kuin semmoinen likaisen työn tekijä, joka on kirjoittanut nämä ennakkoluulonsa paperille. Mutta mä nostan sulle hattua, koska hyvin usein, koko sen ajan kun on media kokattu, olet tuonut esiin näiden blogien merkityksen. Että siinä sanotaan semmoisia asioita, mitä ei haastattelussa sanota, ja mitä normaalissa TV- tai radio-ohjelmissa tai lehtihaastattelussa juuri tuu esiin. Ja näin on muun muassa Helsingin kaupunginjohtaja Jussi Pajunen, mutta suoran lainauksen. Tämä on eilisestä Ilta-Sanomista, nyt kun Pajusesta nousi kohu, kun Pajunen kirjoitti blogissaan, siis henkilökohtaisia tuntojaan. Ensiksi turvapaikanhakijamäärät on saatava hallintaan vastaamaan vastaanottokykyämme. Sisäänheittäjistä on palattava portin vartijaksi. Ja toiseksi valtiovallan ja pääkaupunkiseudun jo valmiiksi neuvottelema sopimus, jonka keskeinen sisältö on maahanmuuttajien työllistymisen nopeuttaminen, on hoidettava välittömästi voimaan. Kyllä, ja mä nostan hattua taas Pajuselle, että hän ikään kuin jatkaa tätä keskustelua. Ja nythän tästä on noussut hirveä halo. Ja kyllä mun täytyy sanoa näin täällä ihan kaiken kanssa edes. Mä ihmettelen, että onko tämä maahanmuuttajakysymys kerta kaikkiaan meillä semmoinen, että siitä ei saa puhua, jos ei ole sitä yhtä liturgista mielipidettä. Ja se on aika vaarallista. Että musta niin kuin median pitäisi tässä kyllä mennä itseensä toimittajien, että tämmöistä kansalaiskeskusteluahan me juuri nyt tarvitaan. Ja oikeastaan voisi ajatella, että haloo Tarja, uuden vuoden puheen aihe. Että kyllä meidän pitää aika vapaasti pystyä puhumaan tästä maahanmuuttajasta, maahanmuuttajuudesta ja tulevaisuuden haasteista. Että se koetaan heti valtavaksi uhkaksi, jos joku tämmöinen Jussi Halla-aho minun mielestäni blogissaan perustellen kysyy, että mihin me ollaan menossa ja pitääkö suvaita suvaitsemattomuutta ja muuta. Ja musta tämä Pajusen kirjoitus oli aivan relevantti. Niin, eli siis sä oot sitä mieltä, mikä tuli muuten kuntavaalienkin yhteydessä esiin, että
tämä maahanmuuttaja, kun se sisältää niin monta asiaa, sana ja sitten tunnetiloja. Että kun siitä ei puhuta, että esimerkiksi poliitikolla pitäisi olla selkeät mielipiteet, niin se selkeyttäisi tilannetta. Joo. Niin saattaako se sitten pahimmillaan tai parhaan, siis pahimmillaan, jopa lietsoa juuri tämmöistä vastaista mielialaa? Mä luulen, että tämä on just tapahtumassa. Ja sikäli kun esimerkiksi tätä Jussi Halla-ahoa demonisoidaan ja lyödään, siinä tapahtuu tämmöinen idols-ilmiö jollain tavalla. Niin kauan kuin tuomarit Kallea haukku, niin Kallea äänestettiin. Ja sitten kun ne alkoi jollain tavalla niin kuin katsoa Kalleen vähän sillä lailla, että no saahan sitten vähän laulaa ja jätkää ihan rock, niin sitten se putosi. Eli näitä ylilyöntejä pitäisi välttää. Musta niin kuin Jussi Halla-aho pitää kuunnella. Hänelle pitäisi antaa palkinto. Hän on nostanut kissan pöydälle. Näihin sanoihin päättyy Mediakokki osa numero 1 tänä torstaina. Väkevää puhetta.